Joo, se on pottu kyllä terve. Ja tänään on tullut tosiaan urheilupeliä, tuossa pelattu ihan hikiin tullut. Pesäpalloa ja dartsia ja tennistä ja siihen vaikka tullut olympialaisiin tänne Sotsiin kutsuun, että tulehan pottu jeesaamaan sulle jo. Ei ne mitään. Milleri, Kenune, draftia ja juon tuossa. Kalervulle terveisiä. Koeta testaahan Kalervu tätä olutta, niin on hyvä olut. Erittäin hyvä. Jääkylyyneminen. Ai ai. Tai sinne mitta, niin tainitsettiin ja aikaisen tuossa kohta, niin sinne voi ketkä haluaa tuossa. Näin tuossa. Ei tässä sen kummallisempi. No, mä tuossa viikonloppuun aikana tein sitten tuo Alan Peikki, niin kakkosuraa ja näin. Kuulin, mitä siitä tulee. Sinne vaan peliin kamalalle sitten kommentti, että mitä haluaa enemmän nähdä enää. Tiedän itsekin, että silloin niitä sopii sitten tiedä niitä videoita. Mutta ei siinä mitään. Ja Savassahan oli sinne tainisetti se Savonlainen. Ei mitään se muuta. Näihin kuviin ja näihin tulee.